Moikka, eli ensimmäinen pk-tarjous, minkä minä haluaisin tulla käymään läpi, on osta kardemumma, saat pink pepper öljyn lahjana mukaan. Ja kardemumma ei hirveästi tarvitse esittelyä, se on tuttu suomalaisille leiponnasta. Ja työ, kun laittaa sen diffuun, niin työ saatte samalla kodin tuoksumaan aivan ihanalle. Ihan kuin olisi leiponut tuoretta pullaa saman tien. Ja mutta se tulee samalla puhdistamaan huoneilmaa, se tulee tukemaan sun hengitysteitä. Ja se on myös loistava öljy tukemaan ruoan suotusta ja vatsan toimintaa. Eli sä voit laimentaa sen suoraan vatsalle, tai sitten sä voit käyttää kapselin sisällä. Ja se on semmoinen öljy, mitä esimerkiksi hyödynnetään myös leivonnassa. Sä voit tehdä siitä teen, lisätä tipan kuumaan veteen, pistää nokaren hunajaa, tai ottaa esimerkiksi tipan kardemummaöljyä hunajasta suoraan lusikasta, jos olisi mitään, että tarvitsisi tukea vaikka kurkulle. Ja sitten sä voit lisätä sen myös kahvin joukkoon, eli minulla on tippa kardemummaöljy täällä, ja se antaa ihanasti tämmöistä lisämakua. Sitten lahjana tulee pink pepper öljy, eli tämä on vähän uudempi öljy, mikä saattaa olla semmoinen, mitä siltä ei vielä kotonta löydy. Ja tämä on ollut muutaman vuoden nyt myynnissä, mutta siitä on aivan ihania terveyshyötyjä, mitä sinä pystyt saamaan tästä. Eli varsinkin sisäisesti otettuna se tukee yleistä hyvinvointia kokonaisvaltaisesti sinun kehoa monella eri osa-alueella, mutta siinä on erityisesti meidän flymfatoimintaan tai systeemiin ja sen puhdistukseen semmoisia hyviä ominaisuuksia sekä tukemaan meidän rintojen ja solujen terveyttä. Eli varsinkin naisille tämä on semmoinen öljy, mitä kannattaa päivittäin käyttää joko paikallisesti tai sisäisesti. Ja sieltä joudut saamaan nyt tämän kardemummaöljyn yhteyteen tämän pink pepper öljyn lahjan mukaan.